3, 2, 1, aja. Oikea 2, älä, kirraa, -100. Vasen 90, pysy urassa, 100. Varo, shikaani vasemmalta, 100. Oikea 6, yli 80. Lyhyt, oikea 3, sumppu, kivi sisällä, vasen 90, älä, oikea 4, reikä, 100. Oikea 4, leikkaa, ja vasen 4, 80, yli, oikea 5, varo. Oikea 90, sumppu, vasen 4, pidä, ja lyhyt, vasen 3, leikkaa, 80. Vasen 4, kirraa, yli, ja vasen 90, älä, ja oikea 90. Ja oikea 90, ahne, vasen 4. Lyhyt, oikea 2, huomio, vasen 4, vettä, ja oikea 3, ahapomppu, ja huomio, oikea 2, kirraa, leikkaa, vasen 3, pitkä, kirraa 90, vasen 4, kirraa, oikea 3, sumppu, pomppu, huomio. Oikea 4, kirraa 2, pomppu, varo, hidas, vasen 90, pitkä, aukea kirraa, sumppu, huomio. Oikea 90, miinus, vasen 2, älä, kirraa. Oikea 2, kirraa, puoli pitkä, 70, vasen 3, 60. Oikea 90, älä, aukea kirraa, yli, ja vasen 90, leikkaa. Oikea 2, pitkä, kirraa 90, älä, vasen 3, ja sido, oikea 2, yli, vasen 2, miinus, kirraa sumppuun, oikea 90, leikkaa, 250. Iso hyppy, pitkä, 60, lyhyt, oikea 3, älä, vasen 4, oikea 90, yli, vasen 3, pitkä, kirraa. Yli, ja oikea 2, leikkaa, kirraa. Lyhyt, oikea 3, vasen 2, älä, ja vasen 4. Lyhyt, oikea 2, sumppu, vasen 3, pitkä, kirraa, 180. Varo, vauhti pois, vasen 90, älä, asfaltille, 70, oikea servo, älä, soralle, 50. Oikea 90, älä, kääntää. Varo, pomppu, vasen 90, 70. Huomio, vasen tiukka, älä. Oikea 2, puoli pitkä. Ja oikea 1, pyöreä, 100. Vasen 4, kirraa, yli, 60. Oikea 4, huomio, muista, yli, oikea 3, pitkä. Kirraa 90, vasen 90, älä, varo ulkona, sumppu, yli, 100. Suoraksi, 80, oikea laita, vasen 3, leikkaa, huomio, notko, sido vähän, lyhyt, vasen 3, älä, 70, oikea 3, pitkä, kirraa 2, vasen 4, yli, sido vähän, ja vasen 4, kirraa 90, oikea 4, kivi sisällä, kirraa 3, 40, oikea 5, vasen 2 plus, sumppu, älä, lyhyt, vasen 3, yli, 80, vasen 4, pitkä, kirraa 2, 100. Oikea 2, älä, kirraa. Oikea 3, älä, viettää, 60. Vasen 3, kirraa, pitkä. Oikea 2, sumppu, vasen 3, kivi sisällä. Oikea 2, kirraa, puoli pitkä, 100. Yli, vasen 2, sumppu. Ja vasen 2, pitkä, aukea kirraa, oikea 5, 70. Vasen 4, älä.
oikea 90, aukee kirraa, varo, sisällä 200. Huomio, yli 60, oikea 90, älä, reikä, sisällä, vasen 2, kirraa, käännä, 70, huomio. Yli, oikea 4 ja oikea 90, viettää, 70, vasen 3, älä, kirraa lopussa, 100. Vasen 3, älä, yli, tarkka, oikea 3, älä, jatkuu yli, oikea laita, 100. Iso hyppy, 120. Vasen 2, yli, sulku, oikea 3, vasen 3, 140. Varo. Oikea 3, kirraa, 90, yli, aukee, vasen 2, pitkä, aukee kirraa. Lyhyt, vasen 3, huomio, jarru, usko, oikea 4, kirraa ja oikea 90 ja vasen 2, leikkaa, 120. Varo, sido, yli ja oikea 2, pitkä, kirraa lopussa, pomppuja, oikea 2, miinus. Vasen 3, aukee 4, 100. Yli, vasen laita, vasen 3, 100. Huomio, jarru, hidas, vasen 90, sulku, älä ja oikea 2, kirraa, miinus ja oikea 90, sulku ja oikea 2, kirraa, vasen 3, 100. Yli ja vasen 2, kirraa, 100, oikea 6. Oikea 5, pitkä, 160. Varo. Vasen 3, pitkä, kapea, älä, jarru jatkuu, vasen 2, oikea 90 ja oikea 90 ja oikea 1, asfaltille. Maali, loistavaa.